summassa jalkaväkirykmentti 14 lähtee aamulla vastahyökkäykseen menetetyn pääpuolustuslinjan takaisin valtaamiseksi. Venäläiset ajetaan pakoon ja puolustusasemat onnistutaan osittain saamaan takaisin. Yhtäkkiä kuitenkin vihollisen hyökkäysvaunuja alkaa vyörymään vallattujen asemien eteen ja meidän on palattava lähtöasemiin. Lähtee lohkolla tilanne sen, kun pahenee entisestään. Neuvostojoukot murtautuvat tukilinjan läpi puolen päivän jälkeen. Suomalaisten ankarasta vastahyökkäyksestä välittämättä vihollinen jatkaa etenemistä ja lähestyy Lähteen tien risteystä. 5 panssaria ajaa suoraan tukilinjalta 2 kilometrin päässä ruotsinkielisen raskaspatteristo toisen tuliasemiin. Tykkien kääntäminen lihasvoimin suorasuuntaukseen on mahdotonta, joten miesten on vetäydyttävä muun muassa läheiseen Liisa Korsuun, jonka neuvostojoukot nopeasti sitten piirittävät. Aivan kuten Miljoonalinnakkeen kohdalla, niin Liisan sisällä olevat 32 sotilasta eivät suostuneet antautumaan. Vihollinen räjäytti Korsun, jonka sisältä sitten jatkosodan hyökkäysvaiheessa muun muassa Luodon ja Öijän pitäjien sankarivainajat kaivettiin kotimultiin. Talvisodan 76. päivä on 3. päivä putkeen, kun sankarivainaja tulee yli 500, tänään 547. Päivän onnistumiseksi lasketaan se, että Taipaleen Kirvesmäessä edellispäivänä menetetty tukikohta saadaan vallattua takaisin. Päämaja määrää 23. divisioonan siirrettäväksi Kannaksen taisteluihin. Divisiona ei ollut vielä osallistunut tähän mennessä taisteluihin. Tänään vihollinen pommittaa muun muassa Viipuria. Lentolaiva 26 ampuu Kannaksella alas 9 neuvostokonetta. Ruotsiin matkustanut ulkoministeri Tanner neuvottelee Ruotsin hallituksen edustajien kanssa esittäen toivomuksen ruotsalaisten sotilasosastojen siirtämisestä Suomeen. Ruotsin hallituksen vastaus on kielteinen.